Tämän videon aihe on DNAn kahdentuminen, eli dna replikaatio. Ja tämän DNAn kahdentumisen tänään täytyy tapahtua jokaisessa solusyklissä. Eli meillä on alkuperäinen DNA, alkuperäinen solu, ja sitten kun se, ennen kuin se solu voi kahdentua, niin sen solun perintöaineksen täytyy kahdentua. Eli tämän alkuperäisen DNAn, yhden alkuperäisen DNAn täytyy muuttua kahdeksi uudeksi DNA-ketjuksi. Ja näiden uusien DNA-ketjujen täytyy tietenkin olla identtisiä tälle alkuperäiselle, että sitä informaatiota ei häviä tai se informaatio ei muutu, vaan että se perintöaines ja perintötieto pysyy samana. No tämmöistä DNAn kahdentumista, tämä tapahtuu siis siellä solusyklin S-vaiheessa, eli synteesivaiheessa, ja tätä DNAn kahdentumista, niin tätä sanotaan semmoiseksi semikonservatiiviseksi tapahtumaksi. Ja se tarkoittaa sitä, että nyt kun meillä on täällä se alkuperäinen tosiaan, ja täällä nämä kaksi uutta syntyvää DNA-ketjua, niin näissä syntyvissä DNA-ketjuissa se toinen niistä juosteista on alkuperäinen. Eli semikonservatiivinen puolisäilyvä, siis suomeksi, tarkoittaa sitä, että toinen näistä juosteista on alkuperäinen. Ja toinen juoste, mikä tässä on kuvattu valkoisella, niin on uudelleen syntetisoitu. Eli DNAn kahdentuminen on semikonservatiivista. Se on hyvä muistaa tässä vaiheessa. Mutta lähdetään nyt tutustumaan muutamien muiden kuvien avulla, miten tämä DNA kahdentuminen tapahtuu tarkemmin. Ja tähän mä oon piirtänyt seuraavan kuvaan. Otetaan se tuohon näkyviin noin. Eli tässä nyt on kuvattu tämmöinen niin sanottu replikaatiokupla, ja, eli kahdentumiskupla, jossa se DNA lähtee kahdentumaan. Katsotaan nyt nopeasti tätä DNA-kuplaa, sitten katsotaan pikkusen tarkemmin yhtä toista kuvaa ja sitten palataan taas takaisin tähän kuvaan. Mutta tosiaan ihmisellä on 46 kromosomia, mikä tarkoittaa, että ihmisellä on 46 DNA-molekyyliä. Ja ne kaikki 46. DNA-molekyyliä pitää kahdentua. Ja tämmöinen replikaatiokupla, se kun syntyy, niin se syntyy siis sinne DNA-ketjuun, silloin kun puhutaan siis ihmissoluista tai yleisesti tämmöistä aitotumaista soluista, niin tämmöinen replikaatiokupla, se syntyy sinne DNA-ketjuun lukuisiin kohtiin. Ja tässä replikaatiokuplassa se tota, tosiaan se kaksoisjuoste avautuu ja muuttuu tämmöiseksi yksinkertaiseksi juosteeksi. Ja sitten sille yksinkertaisille juosteille, mitä on siis täällä ja täällä, niin niille sitten syntetisoidaan vastinjuosteet. Ja näin silloin saadaan siis tota yhdestä DNAsta kaksi DNA-ketjua. Ja tosiaan täällä on semmoinen niin sanottu helikaasientsyymi, joka sitä avaa sitä DNA-ketjua. Eli se helikaasientsyymi avaa sitä tonne suuntaan ja tänne suuntaan. Eli se DNA kahdentuminen, niin se etenee tässä kumpaankin suuntaan. Ja sitten tähän on laitettu kaikenlaista muutakin tietoa, johon palataan kohta, mutta poimitaan täältä semmoinen kohta, että tämä DNAn kahdentuminen, niin tämä voi aina tapahtua tämän uuden juosteen syntyminen vaan 5,3 suunnassa. Eli täällä on nuoli, joka kuvaa tätä syntyvän tai syntetisoitavan DNA-juosteen suuntaa. Eli se uusi juoste muodostuu aina 5,3 suunnassa. Eli tuolla 5,3 suunta, 5,3 suunta, 5,3 suunta ja niin edelleen. Sitten täällä on kaikenlaisia muita osia, mihin palataan kohta. Mutta palautetaan nyt mieleen, että mitä tuolla 5,3 suunnalla oikein tarkoitetaan. Ja tuohon 5,3 Tota, suuntaan tai järjestykseen DNAssa, siihenhän tutustuttiin jo siellä e, solubiologia- ja perinnöllisyyskurssin videoissa lyhykäisyydessään, mutta palautetaan nyt sen mieleen. Eli tässä on tämä alkuperäinen juoste, yksi juoste, ja tälle alkuperäiselle juosteelle nyt tässä replikaatiotapahtumassa tehdään se vastin juoste tänne näin. No tähän alkuperäiseen juosteeseen mä tätä DNAn tukirankaa kuvannut, mutta DNA-tukiranka tämä siis koostuu deoksiribosi-osasta, johon on kiinnittynyt nämä emäkset, ja sitten siellä deoksiribosi-osia liittämässä toisiinsa on ne fosfaatit, eli tänne se on kuvattu. Täällä on se deoksiribosi. Deoksiribosi ensimmäiseen hiileen, eli tohohiileen, on liittynyt emäs, sitten kolmanteen hiileen on liittynyt OH-ryhmä, joka tässä tapauksessa on sitten muodostunut tämän seuraavan emäkseen liittyvän fosfaatin kanssa sen fosfodiesterisidoksen. Ja tämä on se DNAn tukiranka täällä vasemman puolessa juostessa kuvattu. Ja tosiaan emäsparisäännön mukaan nämä sitten nämä emäkset yhdistyvät. Tänne syntyy vetysidoksia, jotka pitävät näitä kahta juostessa, juostetta kiinni toisissaan. Mutta tosiaan tämä juoste, DNA-juoste, niin tämä on polaarinen. Eli täällä on kaksi päätä täällä on, tämä alkuperäisen on kuvattu kolme pilkkupää ja viisi pilkkupää. Ja nyt tätä fosfaattipäätä, niin kuin se jo silloin aikaisemmassa videossa todettiin, niin tätä fosfaattipäätä, tätä sanotaan viisi pilkkupääksi. Ja sitten tätä toista päätä, jossa on tämä OH-ryhmä, joka siis päättyy tähän OH-ryhmään, niin sanotaan kolme pilkkupääksi. Ja se tulee siitä, että täällä on siis, tämä on ensimmäinen hiili, johon liittyy tuo emäs, toinen hiili, ja kolmas hiili, mihin liittyy tämä OH-ryhmä. Eli kolmas hiili, eli kolme pilkku. Sitten jos siitä lähdetään eteenpäin, tuossa on neljäs hiili ja tuossa on viides hiili. Eli tuohon viidenteen hiileen liittyy sitten tämä fosfaattiryhmä, ja sen takia sitä sanotaan viisi pilkku pääksi. Ja tosiaan tämä synteesi voi edetä vaan viisi pilkku päästä kohti kolme pilkku päätä. Näin. Eli tähän kolme pilkku päähän, tähän OH-ryhmään, liitetään sitten tämä tuleva nukleotidi. Eli täältä, tänne tulee tämmöinen nukleotidi, joka itse asiassa on alun perin tämmöinen trifosfaatti, jossa on yksi, kaksi, kolme fosfaattiosaa. Mutta tuo ensimmäinen fosfaattiosa liittyy tuohon happeen, syntyy se fosfodiesterisidos. Sitten nämä kaksi fosfaattia irtoaa, ja näitä kahta fosfaattia ei siis tule siihen äh, syntyvään DNA, Juosteeseen. Eli suunta on siis 5, päästä 3, päähän, aina tässä synteesissä. Ja sitten täytyy vielä huomata se, että tämä dna kaksoisjuoste, tämä on tosiaan niin sanotusti antiparalleeli. Eli se tarkoittaa, että kun täällä tämä juoste menee 5,3 suuntaan näin, ylhäältä alas, niin tämä vastinjuoste menee 5,3 suuntaan alhaalta ylös. Eli just päinvastaisen suuntaan. Mutta nyt näillä kertaamisilla voidaan palata tuohon äskeiseen kuvaan ja voidaan vähän ymmärtää tuota äskeistä kuvaa paremmin. Eli tämä syntyvä juoste, tämä syntyy siis 5,3 suunnassa. Ja täällä on se 5, pää, eli fosfaattipää. Ja sitten täällä on taas se OH-ryhmäpää, 3, pää. Ja siihen 3, päähän liitetään aina uusi ja uusi ja uusi nukleotidi. Ja sen nukleotidin liittämisen tekee niin sanottu DNA-polymeraasi-entsyymi. Tämä DNA-polymeraasi-entsyymi on hyvin tärkeä entsyymi. Mutta täytyy huomata, että tähän koko prosessiin, tähän ö, replikaatioprosessiin, tähän osallistuu toista kymmentä erilaista entsyymiä, plus näiden entsyymien lisäksi suuri määrä erilaisia proteiineja. Eli tämä, mitä mä tässä esitän, tämä on hyvin, hyvin, hyvin yksinkertaistettu versio, mitä tässä tapahtuu. Mutta tosiaan DNA-polymeraasi liittää tänne kolme pilkku päähän aina uuden ja uuden ja uuden nukleotidin. Yksi kerrallaan. Mutta että se DNA-polymeraasi pystyy pääsemään liikkeelle, niin se tarvitsee tämmöisen aloituskohdan. Ja tänne tätä aloituskohtia on, nyt on merkattu tälleen valkoisella. Ja tätä aloituskohtaa, aloketta, niin sitä sanotaan primeeriksi. Ja itse asiassa tuo aloituskohta tämmöisessä eukaryottisolun DNAn kahdentumissa, niin se on RNAta. Eli siihen syntyy tämmöinen muutaman RNAn ö, ketju, johon sitten tämä DNA polymeraasi pystyy kiinnittymään, tai sitten siitä se DNA-polymeraasi pystyy aloittamaan tämän DNA-synteesi ja lähtee etenemään tänne suuntaan. Eli aina tarvitaan tämmöinen aloke, eli primeeri, mistä se DNA-polymeraasi pystyy lähteä liikkeelle. Ja tosiaan, täällä on, niin kuin mainitsin jo aluksi, täällä on helikaasientsyymi, joka avaa sitä kumpaankin suuntaan, täällä tähän suuntaan ja täällä tähän suuntaan. Mutta jos nyt valitaan vain toinen puoli, jaetaan tämä kahtia, ei tarkastella vaikka tätä oikeata puolta ollenkaan, vaan tarkastellaan vaan tätä vasenta puolta. Ja ajatellaan, että tästä keskeltä se helikaasi on lähtenyt avaamaan sitä näin. Ja silloin tänne on ruvennut syntymään tämä niin sanottu johtava juoste, leading strand englanniksi. Ja se on pystynyt lähteä tänne muodostumaan 5,3 suunnassa, koska tämä alkuperäinen täällä on 5,3 tänne näin. Mutta sitten ne syntyy tämä toinen juoste myös, joka avautuu. Mutta tämä ei voikaan lähteä etenemään tänne 3,5 suuntaan. Ja tämä jäljessä tuleva juostetaan ja syntetisoidaankin tämmöisenä pikkupalasina. Ja näitä pikkupalasia, näitä kutsutaan itse asiassa Okasaki-fragmenteiksi. Ja näitä Okasakin fragmentteja Nä, tarvii siis aloituksen tämmöisen primeerin aloituspaikan, johon se DNA-polymeraasi kiinnittyy, ja sen lähtee kulkemaan tänne 5,3 suuntaan, eli just siihen suuntaan, mihin se ö, DNA vain ja ainoastaan pystyy kasvamaan. Ja sitten taas täällä tämä fragmentti lähtee kasvamaan ja ottaa lopulta kiinni tämän jo aikaisemmin syntetisoidun Okazaki-fragmentin. No sitten, niin kuin mä mainitsin aluksi, niin täällä on tosiaan rna nämä aloituspaikat. Niin ennen kuin tuota, tämä syntyvä DNA-ketju on valmis, niin tietenkin nämä RNA-pätkät, eli nämä primeerit pitää poistaa, ja nämä primeerit tämä DNA-polymeraasi-entsymi poistaa. Ja sitten vielä ihan lopuksi, niin nämä pätkät, niin kuin tuossa yksi pätkä, tuossa yksi pätkä, tuossa yksi pätkä, niin sitten nämä, lopulta vielä nämä pätkät pitää liittää yhteen. Ja siihen osallistuu semmoinen entsymi kuin DNA ligaasi, joka liittää nämä pätkät yhteen. Eli tässä on siis entsymeitä helikaasi, joka avaa, DNA polymeraasi, joka polymeroi tätä ketjua. Sitten täällä on tota, aloitus, primeeri ja sitten täällä on ligaasi, joka liittää nämä yhteen. No tuo primeeri, niin se nyt on vaan tämmöinen RNA-pätkä. Tota, Mutta sekin on siis se RNA-pätkän syntyminen entsyymien ohjaama. Mutta tässä tämä sunille oli tämä DNA kahdentuminen. Katsotaan nyt vielä tämmöinen valmiskuva tästä samasta tapahtumasta. Eli tässä on tämä sama tilanne kuin minkä mä äsken selitin. Täällä on tämä helikaasientsymi, joka siis avaa sitä alkuperäistä DNA-ketjua. Ja sitten täällä on tämmöisiä proteiineja, mitä mä en äsken itse asiassa maininnutkaan. Nämä proteiinit liittyy tähän tota, avautuneeseen juosteeseen ja stabiloi sitä juostetta näin. Sitten täällä on tota, tota, täällä syntyy se tähän suuntaan, syntyy se johtava juoste, joka on siis tämmöinen ei pätkistä koostuva, vaan tämmöinen yhtenäinen, ja sitten taas täällä toisessa tän, syntyy tänne suuntaan pätkistä niistä Ogasaki-fragmenteista, johon tähän on kuvattu yksi Ogasaki-fragmentti, tuossa seuraava Ogasaki-fragmentti ja niin edelleen. Ja nyt tänne on kuvattu Ligaasi, täällä Ligaasi on liittämässä niitä Ogasaki-fragmentteja yhteen, ja tuossa itse asiassa on kuvattu se primeeri, josta se DNA-polymeraasi pystyy lähtemään liikkeelle. Ja tosiaan täällä näin, tämä näin, on se DNA-polymeraasi, joka liittää niitä nukleotideja yhteen ja synnyttää sitä DNA-ketjua. Eli tässä tämä suunnille oli. Sen vielä voi mainita, että niin kuin jo äsken tuossa nopeasti vihjasin, niin tässä on siis 6 miljardia tämmöistä emäsparia, näin. Ja se on valtava määrä, joku 6 miljardia emäsparia, syntetisoidaan, niin siinä tapahtuu väistämättä virheitä. Mutta se on ihan uskomattoman tarkka tämä systeemi kuitenkin, että kun tämä uusi DNA-ketju syntyy, niin siinä uudessa valmiissa DNA-ketjussa on noita virheitä, eli mutaatioita suunnilleen tilastollisesti laskettuna yksi per miljardi Eli näitä virheitä syntyy siis aivan äärimmäisen vähän. Ja täällä on tämä DNA-polymeraasi, joka näitä virheitä korjaa. Mutta sitten DNA-polymeraasi lisäksi täällä on valtava määrä erilaisia entsymeitä, jotka on tota, erikoistunut niiden virheiden korjaamiseen. Eli alun perin siinä syntyy enemmänkin niitä virheitä, mutta sitten niitä korjataan. Ja tässä lopullisessa valmiissa DNAssa näitä virheitä on yksi per miljardi. Ja se on siis hyvin tärkeää, että siinä Niitä virheitä ei tapahdu, että se syntyvä DNA on samanlainen perimältään kuin se alkuperäinen. Mutta sitten kun niitä virheitä tapahtuu, niitä virheitä kutsutaan mutaatioiksi. Ja mutaatiot voi olla positiivisia tai negatiivisia tai niillä ei ole mitään merkitystä. Mutta se on myös tärkeää, että niitä mutaatioita tapahtuu, koska nämä mutaatiot, virheet täällä emäsjärjestyksessä, niin ne on kaiken evoluution perusta.